Et suostunut odottamaan, hei, mitä sä haluut. Kaapit on täynnä sun vaatteita, saavua sisään. Tukistan sua euksista, baby, mä haluisin lisää. Mut ethän sä kuuntele mua. Mut ethän sä kuuntele mua. Hei, miksi et sä kuuntele mua? Kun nää aamut vaihtuu iltoihin, sä katosit virtoihin. Nyt etsin sua pimeäst, vannon se saatana nimeen. Halusin vaan tassittaa sut painoksiin, saada hymyä sun kasvoihin. Nähdä miten sä sen teet, kun sä teet mitä teet, mihin meet, kun sä meet. Naurat vähän, viettäisit päivän mun kengis, pöydältä jäämät. Ja luulen taas olevani Henriks. Moi, mun nimi on Olli. Mä olin Samin kanssa Taiwaniin vaihtoon. Syyt, miksi mä lähdin Taiwaniin, oli se, että mä en tiennyt tästä maasta ennakkoon mitään. Toisekseen mä haluan oppia pelaa pingistä kunnolla. Toistaiseksi ne ei päästä mua vielä pelaa tonne niiden kanssa, mutta katsotaan mitä tosta alkukeväästä sitten käy. Pääseekö vielä peleihin messiin. Totta kai kolmanneksi, niin syöminen puikolla on tuottanut vähän ongelmia mulle tähän mennessä. Katsotaan, jos sekin saataisiin haltuun reissuaika. Moro! Mä oon Sami. Lähin Ollikaan Taiwaniin vaihtoon, koska täällä on korkeatasoinen koulutus ja mun tiedonjano on loppumata. Ei mitään muuta kuin tervetuloa matkaan. Kyllä tästä vielä hyvää tulee. Tänään olisi sit lähtö Taichungiin opiskelee kouluun. Ville on meidän vieraan täällä. Tai itse asiassa ihan omatomin matkalla. Olli on täällä. Lähdetään opiskelemaan. Lähdetään opiskelemaan. Huomenta. Kello on vähän mitä on. Tänään aikaisin noustu ylös. Pojat on matkalla ensimmäistä päivää kouluun. Paikallisbussissa. 2 tonnin matka, ollaan vähän liian pitkällä. Kaukaa kotoa niin sanotusti. Jännittää kun menis eka päivä eka luokalle eka päivä koulussa. J-boy. Jes, kohteessa ollaan. Ei muut kuin tervetetään kynät ja kaivetaan kummit esiin. Penaali unohtu kyllä kotiin. Tonne. Katsotaan, ei ne edes varmaan tiedä, että me tullaan. Ei oo ketään vastassa. Ei mitään hajua. Jännittävä päivä tänään koulussa. Tuli viestiä, että opiskelijakortit odottaa. Käydään noutaan ne ja katsotaan mitä sieltä tulee. Onko kerrankin onnistunut kuvakortissa? Tähän mennessä ei oo ikinä onnistunut. Tää on kaunis aamu tänään. Kiva kävellä yliopistolle. Hyvillä fiiliksillä. Autot meinaa ajaa päälle. Liikenne on täällä tosi vaarallista. Bussit kiihdyttelee ennen kuin tulee yliopistoalueelle. Ihan että varmasti kolahtaa. Tää alkaa rumpujen pärinää. Kohta opiskelijakortit hanskat. Ollaan just menossa hakee niitä. Saa nähdä minkälaiset kuvat sieltä tulee. Otettiin nopeasti puhelimella vaan. Kun aikaisemmin ne oli hävittänyt kaikki ne tiedot mitä me kuitenkin niille lähetettiin. Siis ihan kaiken. Sen takia tästä tulee vielä lääkärireissua edes. No niin, tuli opiskelijakortitkin paikalliselta hikipajalta Painosta ja otettiin siinä kuvat tuolla Sami kännykällä ja annettiin ne sitten eteenpäin siitä, kun alkuperäiset kuvat oli tietysti hävinnyt taas. Ja Samin opiskelijakortti onnistui sellainen ihan hyvin kyllä, kuvasta nyt jokainen voi olla omaa mieltänsä, mutta omaa kuvaa voi kerrankin kehua jopa ihan onnistuneeksi, kun ei ole kuvaa ollenkaan. Ihan blankko ruutu tosiaan. Kerrankin ei ole naama venähtänyt mihinkään suuntaan. Voi ylpeänä näytellä joka paikassa. Tällä näitä asioita hoidetaan. Toi kortti vaan annettiin mulle ja mä kysyin, että haluatteko sitä uuden kuvan. Ei, tää on ihan hyvä tälleen näin. Ei mitään, mennään näillä. Meikäläis naama sensuroitiin sitten ihan kunnolla. Alright, koulu pyörähtänyt mukavasti käyntiin tässä ja kaikki meni paremmin kuin osattiin odottaa. Ne tiesi, että tullaan tänne. Tässä on Henri auttanut meitä tosi paljon ja
And do you want to say something to LUT? I just want to say thank you to LUT for I was there last semester and I really enjoyed my time there, and I hope Sami and Ali can have the same good experience in Taiwan here as well. So, For sure. yeah, that's about it. Yeah. Go Taiwan beer. Yeah. Eli tällä tavalla lähti hommat luistaa ja esityksiä ollaan pari kappaletta tehty elokuvista. Et viimeisimmä pidi 8 Mileista, mikä oli ihan onnistunut, mukava. Kurssit on sopiva helppoja ja täällä on hyvä olla. Onks Ollilla jotain lisättävää? Mitä tää voisi lisää? Paljon tuli sanottua, mutta maikoista voisi sen verran sanoa, että niitä taso vaihtelee tosi paljon. Yksi maikka tuolla kurssilla, niin sen kanssa on vähän tosi paljon vaikeuksia kommunikoinnin kanssa, se ei oikein osaa englantia ja me ei osta tuota Kiinaa vielä ihan kunnolla. Niin tehtäväannoista tulee vähän epäselvyyksiä, mitä pitää tehdä, mutta se on sanonut kyllä monta kertaa, että älkää huolikon noista arvosanoista, että kyllä te tuutte pääsee läpi, niin se on jo suuri kivi on vierähtänyt pois sydämeltä, että tullaan varmasti pääsee kyllä kaikki kurssit läpi. Ja pystyy keskittymään matkustamiseen aika paljon ja koulukäynti on tosi verkkaista, että ei tarvii niin paljon hikoilla kirjastosta ja tarvii niinku stressaa noista deadlineista kyllä aika. Lähdetään pienelle kierrokselle tästä koulun ympäri sit kävelee. John Noah Star. You know, I can't wait for the bundle like a ziggy. I 5 minutes left on the job, but yeah. Oh, the boss man hurry up and leave, man. I've been working all day and I this me I wait for. Pass me the blunt and the rolling paper. Me I go get high like a bird, high like a skyscraper. Me tell you this, Friday evening I this me I pray for. Pass me the blunt and the rolling paper. Me I go get high like a plane, high like a skyscraper. Chant a song and make we bless the pipe and everything will be quite alright. A couple puffs and I'll be out of sight. A beer smoke and clouds in sight. I coulda Westmoreland or Humber County. Oakland have some good sense. And if you want the highest, then no need to stress. All you have to do is link me. I've been working all day and I miss me I wait for. Pass me the blunt and the rolling paper. Me I go get high like a bird, high like a skyscraper. Me tell you this, Friday evening I miss me a pray for. Pass me the blunt and the rolling paper. Me I go get high like a bird, high like a skyscraper. Siellä Samia läpivalasta. Niin.